Kiritasen Emeli Tampereen musiikista, morjesta. Löydät meidät Tampereelta Kuninkaankatu 13 kävelykadulta. Kivijalka tai sitten tampereenmusiikki.fi. Mennään sisään. Tänä vuonna paljastamme huikeita tarjouksia maanantaista lauantaihin myymälässä sekä verkkokaupassamme. Tampereen musiikissa huomioimme aina asiakkaiden tarpeet ja etsimme juuri oikeat ratkaisut kunkin tilanteeseen. Yli 100 euron tilauksiin ilmainen toimituskulu lähimpään postin tai matkahuollon pisteeseen. Meiltä saat myös PostNord kotiin kuljetuksen 8,5 euroa suoraan kotiovellesi. Tervetuloa Tampereen musiikkiin!